toisiin asioihin. Lähdetään nimittäin pihalle, eikä lähdetä yksin, otetaan hevonen mukaan. Ratsastusharrastus Suomessa lisääntyy koko ajan ja on niin, että moni aloittelija, varsinkin aikuinen, ei haluakaan aloittaa harrastustaan kiertämällä kehää maneesissa. Halutaan heti lähteä hevosen kanssa liikenteeseen ja hevosen kanssa luontoon. Retkiratsastus on vastaus tähän kysyntään. Retkiratsastus on kiireetön tapa nauttia luonnosta yhdessä hevosen kanssa ja tutustua samanhenkisiin ihmisiin. Retkiratsastusta pääsee kokeilemaan muun muassa Tervakoskella, jossa retkeilyn ohella saa myös oppitunnin hevosten hoitamisesta. Ensiksi me saavutaan tallille ja pikkasen kartoitetaan sitä jokaisen ratsastajan omaa tasoa, että mikä mahtaisi olla sitten sopiva ratsu. Ja tuossa yhdessä harjailla laitetaan ne kuntoon, putsataan kaviot, katsotaan, että varusteet on kohdillaan ja oikeastaan sen jälkeen sitten lähdetään saman tien tuossa pikkasen kokeillaan hevosia kentällä ja katsellaan, että miten ne toimii ratsastajan kanssa ja tarvittaessa vaihdellaan ja sen jälkeen sukelletaan tuonne metsän siimekseen. Metsän siimekseen voi ottaa myös eväät mukaan ja luontoa voidaan ihastella ratsujen selästä vaikka koko päivän. Erilaisia ja eripituisia ratsastusretkiä tehdään tallilla ympäri vuoden. Tilan erikoisuutena ovat monipuoliset maastot ja harvinaiset hevoset. Pystytään tarjoamaan sellaisia erilaisempia maastoja, mitä pääkaupunkiseutu tällä hetkellä pystyy tarjoamaan. Ja sitten meillä on todella kiltit, varmajalkaiset hevoset, joiden kanssa on tosi kiva mennä tuolla maastossa. Että ne on tasaisia luonteeltaan ja hirveän kivoja ja helppoja käsitellä. Niin se on oikeastaan sellainen asia, mitä etenkin vanhemmat asiakkaat arvostaa tosi paljon. Että niiden ei tarvitse käyttää aikaa siihen, että ne hirveästi hallitsee hevosta, vaan ne ehtii oikeasti katsella maisemia ja nauttia siitä luonnosta ihan kokonansa. Nämä kiltit ja varmajalkaiset hevoset ovat Irlannin kobeja, joita myös tinkerhevosiksi kutsutaan. Ne ovat rauhallisia ja helppoja käsitellä ja tulevat hyvin toimeen lasten ja vasta-alkajien kanssa. Suomesta Irlannin kobeja löytyy vajaat 200 yksilöä. Näitä harvinaisia ja ystävällisiä tupsujalkoja halusi tulla kokeilemaan myös Mari Pajunen, joka löysi heti oman suosikkinsa. Mä tulin tänne mun tallilta, meidän omalta tallilta, tallikavereiden kanssa ratsastaan tinkereille ja maastoilee. Ja tultiin tähän aamulla ja mentiin harjailemaan hevosia. Ja tää peikkeri tuli heti sitten siihen tutustuu ja työnsi pään kainaloon ja tuli rapsutettavaksi. Sitten mä ajattelin, että no jos mä saan tällä mennä, niin mä menen sitten tällä maastoon. Maastossa nauru raikui ja laukka-askeleet tömisivät. Tytöillä tuntui olevan hulvattoman hauskaa. Hevosilla oli tosi kivaa ja se niinku tarttuu sitten ratsastajiinkin se, että on tosi kivaa, että niillä on niinku pieni kisa siinä päällä ja sitten ne vähän niinku tökkii toisiaan ja heiluu siinä ja sitten ne on niinku, kun toinen vähän himmaa, niin se toinenkin himmaa ja sitten taas kun lähdetään kisaan, niin niillä on niinku kauhean kisafiilis tulee päälle ja tartuttaa se hyvän tuulen ratsastajiinkin. No, hauskalta se näyttikin. Hauska on myös Ihanan aamun katsojakisa, joka käynnistyy maanantaina. Kierrätysaiheinen. Oletko keksinyt tarpeettomalle tavaralle uuden